Moi, mä oon Ohto. Mä oon soittanut selloa 10 vuotta. Ja niin kuin huomasitte varmasti, niin sellolla pystyy soittamaan oikeastaan mitä vaan haluaa. Ja no sellon soitos ehkä mun mielestä kivointa on se, että pääsee soittamaan orkesterissa. Ja orkesteri käy aika usein esimerkiksi jossain matkoilla. Esimerkiksi ollaan menty tuosta Baltian läpi bussilla Tsekkiin ja sitten me ollaan käyty kerran Saksassa Oittinissa.